sanoi. Zyskowicz sanoo, valmiuslaki pitää ottaa Suomessa käyttöön. Hallitus ja oppositio, päättäkää tästä yhdessä. Kaikki sanoo, perustuslakivaliokunta sanoo, oikeusministeriö sanoo, media sanoo, osa oikeusoppineista sanoo, että ei, valmiuslaki on aivan viimesijainen keino. Tarkoittaako sitä, että meidän pitää ensin ottaa lapset pois koulusta ja päiväkodista, meidän pitää ensin säätää maskipakko ja niin edelleen. Ei valmiuslaki ole mikään mörkö, eikä se mahdollista mielivaltaa. Kyse on siitä, että jos ja kun käppyrät jo tänä päivänä näyttää siltä, että meille tulee sairaaloissa sellaisia ongelmia, joihin valmiuslain valtuuksia tullaan tarvitsemaan 2-3 viikon päästä, niin valmiuslaki pitää ottaa käyttöön. Ei varmuuden vuoksi, mutta ennakoivasti. Kun sanotaan, että niin, mutta sitten puututaan perusoikeuksiin. Hei, tärkein ihmisen perusoikeus on oikeus elämään, terveyteen. Ja jos tässä viivytellään, niin silloin me suojellessamme joitakin muita perusoikeuksia uhrataan tämä kaikista tärkein. Sama koskee myös tartuntatautilakia. Siinä on ollut hirveitä ongelmia, että sitä on saatu eteenpäin sen uudistamista, koska tämä välttämättömyyskriteeri on nostettu niin tiukaksi. Tästä lääketieteen ja oikeustieteen tohtori Lasse Lehtonen kirjoitti hyvän blogin Uudessa Suomessa noin viikko sitten. Myös tartuntatautilaki on tarkoitettu ehkäisemään ennalta vaarallisen tartuntataudin leviämistä. Sitä siis voi ja tulee käyttää ennakollisesti, ja se välttämättömyyskriteeri ei saa olla viritettynä sinne, että vasta sitten, kun on tapahtunut kauheita, voidaan sitä uudistaa ja paremmin käyttää. Sitten rikosoikeusjärjestelmämme kukkasia. Rosvo ajoi huoltoasemalle Hyvinkäällä, tankkasi bensaa ja jätti maksamatta, eli varasti bensaa. Ja siinä pumpussa luki näin. Varastamalla polttoainetta hyväksyt kuvasi julkaisun Facebookissa. Jonkun ajan kuluttua Rosvo tuli uudestaan ja varasti taas bensaa. No tämän jälkeen huoltoaseman myymäläpäällikkö ja hänen esimiehensä laittoivat Rosvon kuvan ja nimen Facebookiin. No kuulkaa, Rosmolle tuli niin paha mieli tästä. Ja se teki siitä poliisijutun. Ja pari päivää sitten Helsingin hovioikeus tuomitsi nämä huoltoasemamiehet yksityiselämää loukkaavasta tiedon levittämisestä sakkoihin. Eli Rosvon yksityisyyden suoja, joka oli perusoikeus ja on perusoikeus, niin sitä oli loukattu, kun oli menty kertomaan, että siellä se varastelee bensaa huoltoasemalla. Miten tällainen varkaus, jatkuvat varkaudet, miten se voi olla yksityisyyden suojan piirissä? Ja nämä tuomittiin sakkoihin, kun ne laittoi Facebookiin, niin kuin ne oli ilmoittaneet tekevänsä, jos tämä Rosvo varastaa. Minä olen lain ja järjestyksen mies. Ja minä kysyn teiltä, että tällainen tuomio ja tällainen menettely, niin kumman hyväksi se toimii? Laillisen yhteiskuntajärjestyksen hyväksi vai tällaisten rosvojen hyväksi? Miettikäähän tätä. Moi!